selän alle. Mitä ei kuulu? Mitä sanoo toinen puoli? Mitä sanoo toinen puoli? Vai ei mahtavaa? Hoidetaan tää alta, pelataan sikaa. Äskeisestä tanssista. Kumpan sarokkeeseen merkitään 1 maali? Tilanne on näin, että kotijoukkueen pelaajat kyllä tanssikäsityksellä luetaan huomattavasti enemmän rytmin mukaan. Maali Pelikanssille! Ja Jukkahan se siellä, sentterinä. Katsokaa, Jukka on tyylitaitoa. OP väkisin vasemmalta laidasta läpi. Jukka vetää kaverilta kekoon. Ja mitä se Sika siellä tekee? Siellä tulee kova taklaus. Ai sentään. Työskentelyä, kun hän menee Pelikas päätyy. Oi. Aika hyvä yritys. Emalia. Ja Pelikansilta ampumaan. Ensimmäisenä numeroa 8 tässä on pelannut Samu Taasinen.
No näistä herra Samu Kaasinen, aivan loistavan kaunis rankkari. Ja aika sellainen tippis vai leppis, mikä tulee seuraavaksi Johnsonilta. Siellähän se on, Leppilampi on vauhdissa. Oli aika hyvä vauhti, mutta niin oli Niko Hovinenkin tarkkana pelikaansa Venäjän suulla. Ei maalia. Ja kaikki Järvinen yritykset varaan, kun pelikaansin seuraava ampuja on numero 24 Leevi Pekkarinen. Ai! Viimeisiä laukojia haetaan jää. Ja nyt Karppi ottaa jonkinlaisen aika lisänä ennen kuin ne lähettää viimeisen ampujan. Hei, kerro sen, mikä tää on tää salajuoni? Tässä on 2 sanaa. Otetaan kovat käyttöön. Mäkisen perhe tulee ratkomaan tämän mestaruuden. Mäkiset, Tarja, Jarno, Jesse, Niklas ja Veera. He ovat Johnsoneiden kolmannet laukojat. Ja kaikki maalit merkataan, mitä Niko menee. Muista se. Hovisella alkaa pikkuisen jo jännittää. Lähteekö Veera ensimmäisenä vai mikä on lisää Jarnon ratkaisu? Ja näin mennään yhtenä rintamana, kun Mäkisten perhe painaa Niko Hovisen ääneteen. Ja mitä tästä seuraa, pappi jäähän ja tulta tulee. Ja sinne kyllä kiekkoja toimitetaan. 1, 2, 3. Ja mikä maski siihen vielä syntyy, kun Veera viimeisenä pääsee kenties ratkaisemaan tämän koko homman. Hovinen torjuu tuon. Ja Veeran vedon varaan, tämä homma jää. Sen Niko vielä poimii 1 maali. Johnsonin johtavat viimeinen tasoittava laukaus ja pelikanssilta. Ja hän on hurjasti tässä illassa uurastanut Roope Mäkitalo pelikanssin numero 10. Mäkileo Floridi. Kun Jukka Tapioja kohettelee varustustaan. Johnsonin johtavat maaliin 2013, kun Mäkki lähtee vauhtiin. Ja mitä hän tekee? Mukaisesti siniset teki maalin, se hyväksytään. Tarkoittaako tämä siis nyt sitä, että peli on tasan, siniset tekee maalin? Jarppi! Ja Linnamaa. Okei, ratkaisevat. Mennään ekstra pareihin. Jaajo Linnamaa. Jaajo Linnamaa ja alkaa hakemassa pikkumustan sieltä. Vuoden radiojuontaja ihan tästä hiljattain. Lähtee ihan tuota pikaa vauhtiin ja Niko Hovinen. Älä kuuntele sen juttuja. Tai saatu mennä sekaisin ja täältä pistää pikkumusta pussiin. Nyt Linnamaa vauhtiin ja sieltä mennään kohden pelikas maalia. Jäppärettömät harhautukset. Mikä on kai Suikkasen ryhmä vastaus? Ryan Nash. Hyvä naisten herra. Ryan! Kun minä huudan Ryan, te huudatte Nash. Ryan! Tällaista ei ole ennen iskuarannasta näytykään, kun vastustajan sentteri antaa ohjeita pelikanssin viimeisen rankkarin ampujalle.
Kiekko kotiin ja kirjahyllyyn. No niin, Ryan Ladd. Kylläpä tuli hiljaista, kun Ryan kirmaa sinne. Kun nostaa Mikko Muston iskuareenaan katsomaan. No seuraava ampua. Tässähän mennään Jarppia, kun kohta jäälle jo haetaan. Ei, kun se on Paasonen, joka päästetään nyt parketille. Haetaan ratkaisen olla. Heikki Paasonen! Ja Lehtimäellä täyteen vauhtiin ylittää siihen, kun sulla vasti ringittämään päällä. Tammi häiritsee! Ja Paasonen! Sivaltaa! Tietoinen loppuun! Ominen on aivan sakea. Miten tässä näin pääsi käymään? Pistää vaan leuan nyt rintaan ja nöyränä joutuu katsomaan kohden tulostaulua. Ja se kertoo, korona kertomaan kotijoukkueen Pelicans.